Lapsesta saakka mun sisarukset on aina vitsailleet siitä, että mut oltaisiin adoptoitu. Se vitsi lähti siitä, että mä olin meidän sisaruksista ainoa punapää ja vieläpä aika hurjien kiharoiden kerran. Tässä videossa mä tuun tekemään DNA-testin ja yritän sen avulla selvittää, onko mulla sukujuuria esimerkiksi jostain ulkomailta ja voidaanko me saada sen avulla selville, mistä mun hiusteni värin alkuperä tulee. Kaupallisessa yhteistyössä MyHeritage. Tätä pakettia mä oon oottanut erittäin kauan. Mä oon nähnyt paljon muita YouTube-videoita, kun ihmiset tekee itselleen DNA-testin, ja normaalisti mä en tekisi sellaista, mitä muut on tehnyt jo paljon YouTubeen, mutta kyseessä on kuitenkin niin henkilökohtaista dataa itsestään, että mä todellakin haluan selvittää myös omat taustani. Mä oon aivan älyttömän innosa, mitä tästä tulee. Mä oon just tällaisista asioista todella utelias. Ja mä tätä tiedän valmiiksi hiukan jo mun omista taustoistani, sillä mun oma iskäni on joskus aikanaan tehnyt sukututkimusta ja mäkin oon pläräänyt niitä paperita läpi ja selvittänyt jotain. Ja mun molemmat äitin ja iskän sukujuuret on Pohjanmaalta, joten voi olla, että me saadaan tulokseksi sen, että Joona, olet 100-prosenttisesti suomalainen. Tai sitten sieltä voi tulla jotain yllätyksiä. Ehkä tyyli mulla on jotain irkkutaustaa ja sieltä tulisi punaiset hiukset. Ja tässä paketissa on tosiaan MyHeritagen DNA-testaukseen tarvittavat välineet, ja he itse lähestyi mua, että Joona, haluaisitko sä tehdä itsellesi DNA-testi, ja mä olin silleen, totta kai haluan. Joten nyt me avataan tää paketti, ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Eli täältä näin. Näkyykö sinne kameraa? Tämmönen pakkaus. Okei, täältä löytyy jotain lippulappusia. Joo, täällä on nää postitussysteemit. Elikkä tähän mun pitäisi laittaa itsestäni näyte, ja näyttääpä hurjalta. Täällä on tosiaan tämmösiä, ihan niin kuin mä olisin ottamassa itseltäni niin jonkun verinäytteen, mutta onneksi tää testi on tosi helppo tehdä, nimittäin käsittääkseni tällä paperilla vaan pyyhkäistään posken sisäpintaa. Ja täältä editointipöydältä nopea huomio, vielä tässä vaiheessa laatikon avaamista, mä en tiennyt, että se näyte otetaan pumpulipuikolla, eikä suinkaan tuolla liinalla. Sit se laitetaan kirjeeseen ja lähetetään sinne jenkkeihin, missä ne tutkii näitä mun taustajuttujani. Mutta siis alun perin mua pelotti, että tässä pitää tyyli alkaa ottaa joku verinäyte, koska sellaiseen mä en oo sitten lähtenyt, mutta tää on onneksi tosi helppo. Täällä on jotain pientä nestettä täällä. Okei. Ja sit kaksi tämmöistä tikkua. Elikkä aluksi mun pitää aktivoida itteni näitten nettisivuilta. Mulla on täällä tällainen koodi, mitä siihen tarvitaan. No niin, nyt mä oon mun oman DNA-pakkaukseni aktivoinut ja nyt me aloitetaan se testaaminen. Noin, ja... Okei. Siellä on. Onpa jännittävää. Sitten sama homma, mutta toiselle poskelle. Noni, siellä on purkit. Sen jälkeen tää laitetaan kiinni ja se laitetaan kirjekuoreen. Siellä se kuulkaa nyt on. Nyt seuraavaksi tää mun täytyy lähettää postiin. Se menee tarkastettavaksi näköjään Yhdysvaltoihin, Houstoniin, Texasiin. Ja mun täytyy odottaa noin 4 viikkoa, niin me saadaan tulokset. Joten seuraavaksi mennään ajassa eteenpäin. Hyvät ihmiset, tervetuloa tulevaisuuteen! Mä sain juuri hyvin jännittävän sähköpostiviestin. Hyvä Joona, meillä on ilo ilmoittaa, että pakkauksen numero XXX-tulokset ovat valmiit! Näitä DNA-tulokset! Parhain terveisin MyHeritage-team! Viimein se on täällä! Mä oon kerennyt unohtaa jossain vaiheessa, että tää homma edes oli olemassa. Tästä on sen verran kuitenkin kauan, kun mä tein sen tämän videon alkuosaan, joten... mä en malta oottaa, mitä sieltä on tulossa. Mua jännittää aivan tarpeettoman paljon just nyt, vaikka mä tiedän, että ei mua oikeasti olla sentään adoptoitu. Ja mun vanhempia varmasti kiinnostaa tämmös älyttömän paljon. Ne sanoo, että hei, heti kun se on tullut, niin pistä meille viestiä. Me halutaan tietää. Niin haluan minäkin. Ja mun oma veikkaus on nyt se, että mä oon 100% suomalainen. Mä veikkaan, että se näyttää sitä. Siellä saattaa olla pieni prosentti ehkä jonnekin britteihin, mutta nyt me päästään sen näkemään. Näytetään DNA-tulokset. Tästä tulee maailman huikeita. Joona, valmis tutustumaan etnisyyteesi? Nyt on totuuden hetki. Kerro meille, mitä tietoa te olette musta löytäneet. Nyt mentiin, tyypit. %90 suomalainen. Eli siellä on jotain muutakin löydetty. Minne me mennään?
Skandinaaviin. Okei, mä tiesin sen. Mä oon suomalainen 90,7% ja 9,3% skandinaavi. Eli kyllä me oltiin perisuomalaisia, kuten mä ajattelin, elikkä mä en oo mikään kummajainen jostain Skotlannin mailta tai Jenkeistä kenties tai vastaavaa, vaan kyllä se punapäisyys, se on ihan tältä Suomesta tai Ruotsista. Ruotsissa ainakin on aika paljon näitä punapäitä, joten veikkaan, että sinne varmasti kans kovasti viittaa. Mutta ei vitsit, nyt me saatiin sitä tarkka tieto. 100% eurooppalainen ja nimenomaan Pohjois- ja Länsi-Eurooppa. Kaikki tuetut etnisyydet. Oho, joo, täällä on paljon näitä. Se olisikin ollut mielenkiintoista, kun täältä olisi löytynyt jostain Oseaniasta tai vastaavasta jotain, mutta ei sentään. Niinkö? Mulla on serkkuja jostain Yhdysvalloista ja vaikka ketään muitakin tyyppejä. Mä haluan tutustua teihin kaikkiin. Keitä te ootte, kummajaiset? Katso, missä DNA-osumasi asuvat. Voi veljet, osumien määriä Yhdysvalloissakin noin paljon. Kanada, Australia! Mitä ihmettä täällä vaikka mitä? Japanissakin 5! Ja ilmeisesti tänne mä pystyisin alkaa rakentamaan omaa sukupuutani, samalla hyödyntäen näitä tuloksia. Tää on älyttömän mielenkiintoista. Suomalainen. Suomelle ja Länsi-Venäjälle ovat ominaisia pohjoismaisten ja slaavilaisten kulttuurien vaikutteet. Onpa mukava, että täällä on tämmöstä pientä briefiä myös näistä etnisyyksistä. Ja ilmeisesti täältä löydetään Suomen tärkeimmät etnisyydet ja ilmeisesti ne yleisimmät prosenttimäärät. Tämänkin ihmisen kanssa mä jaan noin 2% samaa DNAta ja arvioidut sukulaissuhteet ensimmäinen serkku 2 polven takaa, toinen serkku 1 polven takaa. Mä haluan käydä kaikki teidät läpi erittäin tarkasti. Eli mitä me saatiin selville? Ilmeisesti mulla on 2 etnisyyttä, suomalainen ja skandinaavi. Ja ennen kuin nämä tulokset tuli, mä luin paljon kaikkia keskusteluita joltain foorumeilta. Ja jotkut ihmiset ei esimerkiksi olleet omiin tuloksiinsa kovin tyytyväisiä, joten ne epäilitään luotettavuutta ja paikkaansa pitävyyttä. Mutta jos mun pitäisi peilata ihteni kautta, niin kyllä mä uskoisin noin. Mä todellakin ostan noin. Ja samalla mulla ikään kuin lähti kivi sydämeltä. Mulla on se pieni pelko, että mitä jos sieltä tulee oikeasti jotain todella radikaalia, mistä mä en tiedä yhtään mitään, koska musta tuntuu, että mun oma maailmankuva tai niinku itsestäni kuva olisi murentunut. Mutta tää meni tasaan niin kuin mä olin ajatellut, että mä tulisin olemaan. Ei tullut mitään suuria yllätyksiä, joten in your faces, sisarukset! Mua ei oo adoptoitu! Mä uskon, että tällaisen testin avulla jokainen pystyy itsestään löytämään varsin mielenkiintoista informaatiota, ja se saattaa olla esimerkiksi hyvä vaikkapa lahjatoive jouluksi. Ja mä itse asiassa annoin mun tyttökaverilleni Annelle yhden ylimääräisen paketin MyHeritage DNA-testausta, joten mielenkiinnolla laitetaan seuraavaksi ottamaan, että mitä sitten sen testissä tulee, onko mä jonkun kummajaisen kanssa yhdessä täällä. Ja nyt mä haluan kysyä teiltä, kuinka moni teistä on tehnyt itse oman DNA-testin? Löytyykö teiltä jotain mielenkiintoisia tutkimustuloksia, mitä te ette todellakaan osanneet odottaa? Kertokaa kaikkia teidän omia tuloksianne ja ajatuksianne, mitä teillä tuli asiasta mieleen. Ja lisäksi, jos te haluatte oman pakkauksen tilata tätä samaa testaustyyliä, niin tuolta descriptionista löytyy alekoodi, jonka avulla te saatte toimia ilmaiseksi, joten hyödyntäkää sitä. Mä alan nyt tutkimaan tästä vielä eteenpäin tätä asiaa, mutta me tullaan palaamaan jälleen seuraavissa videossa. Nähdään siellä! Moikka vaan kaikki! Ciao!